parhaat muistot jääkiekosta. Mulla tulee varmaan ensimmäinen ottelu SM-liigassa. Sitten ensimmäinen voitto NHL. Se on varmaan mitä tulee niinku silleen ensimmäisen mieleen niinku yksittäisistä otteluista. Ja tietysti kaikki tämä, mitä tässä ympärillä tapahtuu ja elämä tuolla pukukopissa, ne on niitä parhaat muistoja lätkästä. No, oma maalivahti aika rauhallinen ja tietysti pyri peittämään paljon ja tekee oikeat ratkaisuja, ettei tarvitsisi höntyillä ympäriinsä. No kyllä se on mun ykkös tavoite muuralla vielä. Ja, iloinen, rauhallinen. Ja maltillinen. No ehkä se vähän saattaa olla vauhdikkaampaa väliä tuolla pääkaupunkiseudulla ja pikkasen enemmän tekemistä. Taas täällä on semmoinen oma hyvä rauha ja semmoinen pystyy olemaan helposti myös ihmisten kanssa tulee toimimaan.